Nyt on maanantai 21. maaliskuuta. Tultiin Ekojärve Karhunmaa. Tämä on Natura kanssa. Täällä on Metsähallitus tehnyt tämmöiset taulut ja siinä on lintutorni. Ja lähdetään hiihtämään ympäri järven. Ja sitten Kivijärve, jos jaksetaan. Tämä Ekojärve lintutorni. No joo, nyt ollaan Ekojärven lintutornissa. Tässä näkyy koko järvi. Siinä on keskellä järvi tuonne saari. Ja sitten nämä rannat täällä puolella, ne on ihan soita. Siellä kävin aikoinaan kuvaamassa jonkun verran täällä. Kurkia ja joutseni 30 vuotta takaperin. Ei ollut tietysti torni silloin. Sen verran voisi, ei mielelläs mitään kritiikkiä, mutta jos on lintutorni, niin kyllä siitä kannattaa puukkaa tai edes pois. Että näkyy järvellä. Se on lapsellista homma tämä suojelutosa. Juuresta tai puolivälistä poikkea, että näkyy järvellä. Sitten kun on lehdet pois. Siellä se torni on äsken oltiin. Puitten takaa. Ollaan täällä yhdessä kulmassa. Tämä on erikoinen järvi siinä mielessä. Tämä on joskus laskettu tietysti, niin kuin kaikki muukin järvejä. Täällä on nämä rantasuot. Varmaan enempi kuin vesialue. Tuossakin on monta sata metriä vanha järvenpohja, mikä on soistunut. Siellä oli 35 vuotta, kun mä kävin täällä kuvaamassa monta kertaa. Siihen aikaan ei ollut. Täällä oli kurjenpesä, niitä oli vähän. Ja joutseni oli ihan ensimmäisiä täälläkin. Mutta kurkia oli kumminkin muutama. Tässä on valtava isot nämä reunat. Ei pääs niin kuin kaikissa järvissä me ollaan nähty hiihdelty reunoihin meteissä. Ne on vaan nyt tuossa sua. Voisi päästä kyllä hiittää, mutta ei mennyt mennä, kun mennään järvi. Ei me ole tätä suksella ikään kierretty. No joo, nyt tuli tämän suon puolelle. Tässä on iso suo. Vanha järvenpohja. Siellä on ne reunametsikö. Me hiihdetään nyt tästä tätä. Suo-osa. Täällä on ihan hyvä hiihtää. Hankikanto. Ekojärve. Tässä on suot paljon ja tämmöinen saari. Tämä on niin kuin saari. Tänne ei pääse. Se on niin pehmi suo. Että ei sieltä, mä luulen, että ei tuolta puolta pääse. Tämä on erämaat siinä mielessä. Että siinä on hirvet ja ilvekset täällä. Pääsevän. Ja tuossa on joka puolella melkein järvikiertä tämmöinen suo, entistä järven pohjaa. Jäkällä siinä on varjopaikassa, ne on lunta vielä. Siellä on paikallisen joutsenen. Joka järvessä on joutsenen pesä nykyään. Ne ovat siellä nukkuskella jäällä. Me tuttiin, tässä keskellä järvi on saari, tämmönen koskematon natura. Joo, siinä on meillä takan tämmönen saari. Saari ja meillä on pystkahve. Pystkahve on Kortejärvellä. Tää on vähän kortejärvemäinen järvi kyllä. Siinä on jäänyt puu. Sillä tiellä. Täällä on koko järven tämä pää. En ole talvella ennen käynyt. Niin. Se on ruovikko. 50-100 metriä ennen mettä. Sieltä tulee joku iso lintu. Siinä on kesäisin varmaan lokinpesä. Iso kivi. Täällä suolla. Järve. Rannassa. Tää on jollain tapaa hieno.
siitä se lentelee iso lintu. Siellä on monta iso lintu. Sieltä tulee ainakin neljä niitä on nyt näitä isoja, mutta mitä ne on, kotki ne on, täytyy olla, mikä mun on iso. Ja neljä, olisiko siellä joku hirve peuraraato, viitta vähän siihen, kun neljä näkyisi yhtä aikaa. Kyllä siellä on haaska jossain, oh, tuossa. Tulee taas. Korpi kiusava sitten. Kotka. Siellä on, täällä on jossain tuossa järven päässä haaska. Kyllä se melkein kotka on. Sitten täytyy olla haaska tai että on kuollut joku. Täällä on niin paljon. Se on kaukana. Siellä kolme kotkaa kiertelee. Kyllä siellä on haaskatäksit kuollut peura. Ilves tappanut ja sitten on jäänyt. Tuossa kierretään. Tässä on järve, laskuoja. Mutta siellä on virtauksia vähän, että ei se ole sulaa lähelläkään tästä. Tuolta kapeammasta paikka varmaan on. Siinä ne nyt kiertää kolme kehää. Eli se olisi, tuolla olisi. Kyllä lintu jo. On niin kirkas, ettei näe oikein vaikki kuvat. Niillä on jotain kisailu. On kai sit seurustelu, kun niitä neljä oli. Pohjoisranna tuli ensimmäisen kertaa. Manner. Reuna ihan järven saakka. Pohjoispäässä. Siinä on pari 300 metriä suota sit vielä jälkeen. Järven ja avoveren jälkeen. Niin kuin joka puolella lähes ollut. Ja tuolla on suota. Tämä on sen tähden jäänyt just nimenomaan, ettei ole käyty talvella, kun tämä reuna on tämmöisiä soita vaan. Mutta tämä on omalta tavallaan. Tämä on omaperäinen. Ja oli lintuja, oli paljon. Kesällä on varmaan lintuja paljon. Tämä on ekojärvi. Olla koillislairas. Täällä tulee tämmöinen jyrkempi mettä. Että laske järvessä saakka. Tämä koko itä- ja koillislaita on tämmöistä oikein järven rantaa. No kaikki muu on sitten lähes suota vanha järven pohja. Kaikki mä olen nähnyt, mutta en tämmöistä. Siinä on leppä ja paju paljon ja ne on kiven päällä ollut. Ja tuuli on kaatanut koko kasa. Siellä on niinku paju juurakko nyt sit alhaalta päin. Se on tämmönen. No siinä on toinen erikoinen ihan tätä vieressä. Kivi. Siinä on kovempaa aine jäänyt ja pehmemmäs. Kulunut pois. Vesi kuluttanut. Aika erikoinen. Näitä on tuolla Norjassa paremminkin. Ja kyllä niitä Suomessa muutamia on. Ei se kovin iso kivi, mutta erikoinen hän on. Järvi kierrettiin. Veikkaa, että yli 4 kilsaa tuli. Lähti harvinaisia lintuja.
nyt tultiin tämän rantaan ja tästä menee polku, että kalastaja on mennyt varmaan tätä. Me mennään siinä perässä. Tuossa on vähän matkan päästä tuo torni. Se on pusikos, ei siitä enää. 35 vuotta aikaa aloitin niin kuin enempi lintukuvauksia. Olen täällä lähellä lintutorni. Tämä Ekojärven retki päättyi sitten tähän. Mennään Kivijärvelle vähän matkaa eteenpäin autolla. Kartasta katsella näytästä. Ekojärvi on siellä. Äsken kierrettiin se järvi ja tultiin autolla olla siellä. On tänne pitkä Kivijärvi. Ikän käytty. Juu, tiedän. Siellä haukka kiertämään. Se oli niinku hiirihaukka tai tommonen. Tuolla hiirihaukka. Tai sit tuo Lapis on tämä piekana. On menos Lappi. Joo. No on keili, jos on täällä. Sä oot eläkepari sit joo. Ja, ja Lohjalta tullu vai? Lohjalta. Tää on just vuorikas nykyään tuo lasi. Se on, kun me kerätty kaikki mahdollisia järve, niin tää lassia on paljon. Joo. Ja se on ihan luonnollista tuule ja hyttyset. Niin hyvä nyt, kun se lasitettiin. Se oli niin tuulinen, tämä on joo. Paikka. Että... Komia katajaa. Joo. Se on näin aikaisin. Joo. Me oltiin puurien. Se hakee varmaan ruokaa. Niin kato, käpystä menee. Pian ruoka ohi. Joo. Siinä on, joo, tuolla lentää. Pikkukäpy lintu se on ja Puurijärven juuri kuvattiin, se oli sääksen pesä, sen pesä ja ihmeteltiin. Se tuolla näkyy punainen. Joo, sitä en oikein nyt kuvahan saa, mutta se, nuo huippu kuusenkäpy vuosi. Joo, ja me ollaan huomattu. Siinä on hieno mökki, rantasauna, siellä on kantatila. Kunnostettu hienoksi maatila. Siinä on tie tuossa aika lähellä. Tässä tulee järven pää. Me ollaan alkumatkassa. Kivijärven länsipuolella. Siinä on ollut kans lähde ja kivi. Täällä ei ole vielä paljon kiveä, mutta järven nimi on Kivijärvi. Tuolla on sit hiukan kivistä. Katsotaan nyt. Meille tulee pian ruoka-aika. Tuolla me ollaan niinku puolivälissä. Se on 2,5 kilsaa pitkä kuulema. Siinä Kivijärven rannalla. Täällä on suot tätä kohta, mutta tuolla on tuulensuojat ja lämpimät aurinkot. Taas on tämä kanamakkara. Se on hyvä. Siinä on rehujakin. Lippu ei ole tähän tuule niin vähän, että hiukan heilu. Katosta kuva, en tiedä näkyykö. Kukkuu. Makkara ja lippu. Ja rehut. Termospullotietä. Siinä on voileipä ja Suomen lippu. Tämmöstä se on. Onkin lämmin paikka. Hiki tulee, kun istuu. Tää on uusi taktiikka. Painetaan lumea alas ja istutaan sukseten päällä. Kun ei ole kiveä eikä ranta. Nyt tullaan pian jo päähän. Tämä eteläranta tai länsipuoli. Ei ole yhtä. Oliko siellä yksi tai kaksi mökkiä? Täällä on kanta-asukkaan sitten jo. Sen näköisin on. Tässäkin on ollut pitkät matkat, ettei ole mökkejä. Mutta tuolla ylempänä on sitten jonkun verran. Mutta ei haittaa. Tämä on pitkä. Mökkiläinen puhuu, että heillä on kaikki tiaisen, pyrstötiaisen ja kuusitiaisen ja hömötiaisen siinä pihapiirissä käynyt. Sen usko täällä, että täällä on. Tuolla on Ekojärvi on suojeltu ja tässä jossa on iso alue, koskematonta erämaata.
kyllä nämä ihmisiä on tottu, kun mökki on tässä. Ja... tämä on ihan järven toinen päällä. Ei me voida oikeasti, ei meidän tarvitse mennä siihen. Ei peljätetä niitä. Annetaan olla. Siinä on ne joutsen. Siellä kauempaa, se on niinku laavu. Ei kyllä siellä mökkikin melulle ole. Mökkillä silloin monessa paikka laavuja. Ne tunnelmoi nuotio edes. Siellä on mökki, komia mökki ylhäällä. Järvenrannassa. Siinä on joku lämmitettävä mökki ja siinä on hienoksi kuusi, on se kuusi leikattu. Siellä on Alppin ruusui paljon. Siinä on rantasauna ja aika hieno, taikka oikeinkin hieno. Kotilo. Siellä on laavu kans. Ja siinä on tommonen pellinen takka edes. Täällä on joka mökismelkki laavu. Ja samanlainen tommonen pellinen grilli. Savupiippu ja tuolla, tosta me aloitettiin meidän auto ihan 100 metriä vielä. Nyt on kova myötätuuli ja retki loppuu jo. Tämä oli tämmönen järvi. Tuo takapuolella on, tässä alussa on muutama, 2-3 mökkiä ja muuten ei ole mökkiä. Ja täällä on 10-15 mökkiä koko järvessä. Ei paljon. Ei haittaa retkeillä.